Fig-kimppa. 7.8. eli tänään mulle iskettiin tämmönen paketti käteen. Aika paljon ollut käänteitä sitä ennen, mukaan lukien yksi Mac-kimppa tähän samaan syssyyn. Ja aika uskomatonta, että jotain lopulta tuli. Aika pitkä on ollut odotus ja tosiaan käänteitä on riittänyt tässä. Ihan kaikkia käänteitä ei ole edes kerrottu sinne kimppalankaan. Ja ihan kaikkia käänteitä en itse ainakaan muista edes. Näitä on aika paljon ollut. Niin sen takia ennen tätä paketin avaamista voitaisiin katsoa Mac ja Fig-kimppa aikajanaa. Eli mitä kaikkea on tapahtunut tässä tilausten aikana. Ja lähdetään ihan alusta asti. Eli mennään helmikuulle 2017. Ja siellä 18. päivä foorumille avataan Fig-kimppa-lanka. Siellä vähän hermostunutta keskustelua tuotteista ja kaikista muista faktoista, mutta lopultahan sinne kerääntyy satoja viestejä ja siellä tilaajat kävi välillä ja ihan tilaukseen liittymättömätkin henkilöt palas aina vähän niin kuin ahma haaskalle. Ja siinä sitten 21. päivä pohdittiin jo vähän, että mitenkäs ne tullit sieltä Ukrainasta tilatessa. Ja sehän selvitettiin googlettamalla joku vähän random sivu, jossa todettiin, että EUlla ja Ukrainalla on kauppasopimus, jonka alaisuuteen nämä tuotteet kuuluu. No sehän hyvä. Siitähän alkoi pieni semmoinen ostokiima sitten. Ja 24. päivä helmikuuta olikin sitten jo se 30 tuotetta täynnä, mikä tarkoitti, että saatiin sitten se 30% alennus siitä loppuhinnasta. Ja sehän alkoi mennä sitten oikein kivasti. 28. päivä olin lähetellyt Sergeille jo niin monta mailia, että pahoittelin kaikkia niitä maileja, mitä siihen asti olin lähettänyt. Okei, sitten siirrytään helmikuuta maaliskuulle 2017. 1. päivä Tuula Tullista vastaa vihdoinkin minun kyselyyn. Ja toteaa, että ei EUlla ja Ukrainalla ole mitään sellaista sopimusta. Ihan tavallisesti kaikki maksut sieltä tulee. No se aiheutti tietenkin pientä paniikkia ja kyseltiin sitten Sergeiltä, että no mitäs hittoa, että sä oot lähettänyt aiemmin paketin Saksasta, että onnistuuko se nyt. Ja Sergei siinä lupasi, että pari viikkoa niin selviää. No siinä oli tietenkin vähän semmoista aikaa miettiä, että mitäs nyt tehdään, navat pitäisi saada. Niin 7.3. sitten lähdettiin Macille mailia, että no onko nämä sun aleprosentit vielä kunnossa ja onko tuotteita tulossa, jos Mac vastasi, että kaikki ok, kerätkäähän kimppakasaan. No, sehän alkoi siinä sitten. Siitä sitten viikko. Ja 13. päivä ensinnäkin Sergei palaa asiaan ja toteaa, että kyllähän me nyt täällä lähdetään teille Euroopasta. Se oli 100%, we'll post it from Europe for sure. No se on aika varma mies. Eiköhän tilata sieltä sitten myös. Ja harmi, että kun olin sen Macin kanssa jo sopinut kaikki diilit, niin avattiin sitten sinne samaan kimppalankaan myös toi Mac-kimppa. Eli siitä lähti sitten molemmat. No, 14.3. kuitenkin laitettiin sitten Figille jo rahat sieltä liikkeelle. Eli 14.3. siis on maksettu tilaus. Ja siinä vielä varmisteltiin, että mistä nämä nyt sitten postitetaan meille, että kai nämä on EUn sisäisiä tuotteita. Ja sieltä Sergei vastasi, että totta kai, we love happy customers, not disappointed one. We make, we ride, thank you. No se riittää mulle. No mitäs sitten? 16. maaliskuuta Mac-kimppa lähtee ja Mac sieltä toteaa, että no eihän tässä kuule mene kuin 4-5 viikkoa, niin teidän navat on valmiit. Aika lyhyt aika. Katsotaan, pitääkö paikkaansa. Siirrytään sitten maaliskuulta huhtikuulle 2017. Siellä vähän tapahtuu. 3.4. kysellään vähän, että mikä on tilanne. Ja siinä aletaan puhua vähän semmoista yhteistyökuviota. Eli olin huomannut tuolta Figin Facebookista, että he on vähän sponssannut siellä paikallisia Criterium-kisoja siellä Ukrainassa. Ja ajattelin, että mitä jos lämpimikseen ihan kysyisi, että lähtisikö ne sponssaamaan Helsinginkin Criterium-kappia.
Ja siitä aika paljon kaikki innostu. Minä innostuin ja Sergei innostui. Ja sitten varsinkin 6.4. ne lupas lähettää yhden rattaan palkinnoksi joka kilpailuun, niin siitähän innostui varsin kaikki. No, tuolloin ei vielä tiedetty, että sitten kun paketti saapuu, niin yli puolet Helsinki Criterium Cupin kilpailuistahan oli ajettu. Ja ehkä ei tarvi edes sanoa, että tästä kuviosta ei sitten tullut mitään. Okei, siirrytään pikkasen eteenpäin 24. huhtikuuta. Siellä Mac ilmoittaa, että melkein on valmista, ihan vaan pari päivää. Ja FIG ilmoittaa sieltä Sergei, että kaikki rattaat on valmiita, navat on melkein valmiita ja ehkä viikossa tai 2 se lähdetään meille. No, sehän käy. Eipä siinä. Sitten siirrytään toukokuulle. Toukokuussa Mac onkin sitten valmis, eli ehkä tuommoinen pari viikkoa Macillä siinä myöhästymistä. Mutta Macinkään käänteet ei vielä ollut ihan tässä. Ja siinä vaiheessa aloin keräillä sitten maksuja ja varmistelemaan henkilöllisyyttäni sinne Western Unionille, jolta Mac halusi ne maksut. Ja se oli pikkasen halvempi sitä kautta, niin totta kai sitten yritin sitä kautta sen laittaa, mutta Western Union halusi varmistaa mun henkilöllisyyden, johon piti lähetellä kirjeitä vähän aikaa. Ja sitten senkin jälkeen he väitti, että täällä minun asunnossani on joku yritys, josta itse en ollut tietoinen, mutta sitten muutamalla vihaisella maililla siitäkin selvittiin ja rahat jossain vaiheessa liikkuu tuolla tulevaisuudessa. FIG sitten 16.5. toteaa, että koko tilaus on melkein valmis, siellä viimeistellään sitä ja luullakseen ihan vaan 2 viikkoa niin tilaus olisi meillä. 17.5. foorumilla toivotaan, että tästä ei tule mitään saagaa. No, eihän tämä nyt siltä näytäkään pahemmin. Siirrytään siis kesäkuulle 2017. Siellä heti ensimmäinen päivä FIG, Sergei, ja kysellään, että no mikäs tilanne. Ja Sergei toteaa, että he kasaa siellä napoja ja kaikki rattaat on valmiit. Aika jännä. Ja sitten todetaan, että ehkä viikko menisi vielä ja sitten se lähetellään meille Euroopan sisältä. Ja on mennyt vähän pidempään kuin he on uskonut. No, eihän siinä. Kiva, jos ne joskus tulee. Ja tosiaan vasta 14.6. saatiin Macille lähtemään sitten rahat. Eli ne lähti Western Unionilla, pikkasen kuumotti. Western Unionilla ei ole disputee, mutta eihän siinä. Sinne meni Puolaan rahat. Sitten 15.6. kysellään vähän, että no mikä siinä oikein nyt taas kestää, Sergei? Ja Sergei sanoi, että no anodisointia ei ole vielä tehty ihan kaikkiin ja sitten pitäisi se toimituskuvio vielä selvittää. Sieltä tuli kaikenlaisia kuvia sitten tuotteista ja osa oli valmiita, osa vähän vähemmän valmiita. Ja pyydetään, että ihan vaan pikkasen lisää aikaa. 15.6. Selvä. Sitten kyselen vähän, että mitenkä se nyt voi olla niin, että se anodisointikin on vielä kesken, kun tämän piti olla huhtikuussa valmista. Joo, Sergei vastaa ihan rehellisesti, että joo, hän on ihan samaa mieltä. Yes, I'm agree, but quality will make forget about this issue. Thank you. Aha, okei. No laatukamaa tulossa, eihän siinä. Ja 22. kesäkuuta Mac-kimppa saapui Suomeen, eli se saatiin siitä alta pois. Mac tosiaan lähti tuolloin 16.3. ja oli perillä sitten 22.6. Mahtavaa. Ja sitten enää tämä FIG jäljellä 28. kesäkuuta. Kysellään taas, että no mikä siinä on, että mikä meininki. Ja Sergei sieltä vastaa, että joo, hän kyllä haluaa ihan ASAP lähettää ja 95% on valmista tilauksesta. No, kiva.
siinä sitten lämpimikseni laskeskelin, että jos 95% pitää paikkansa, niin kun siirrytään heinäkuulle, niin 4. päivä olisi ollut jo valmista, jos tämä 95% olisi pitänyt paikkaansa. No mitään mailia ei kuulunut. Itsekin lähdin siinä sitten Taimaahan ja ajattelin, että on todennäköisempää törmätä Sergeihin Bangkokissa, kuin että mikään paketti liikkuisi. Sinänsä olin oikeassa, että paketti ei liikkunutkaan, mutta en tiedä törmäsinkö Sergeihin siellä. Ei olla vielä naamatuttuja sillain. 19. sitten kyselin, että nyt on takas Suomessa, mikä meininki, missä meidän paketti, jos oli jo valmista. Niin sieltä tosiaan sitten vastattiin, että ei ollut tyytyväisiä napojen laatuun, niin he pisti ne roskiin. Ja ei kai siinä. Pakko kai se on sitten odottaa, että milloin tulee parempi erä. Aika jännä. Mutta sellaista se varmaan on, tommonen artesaani business. No mitäs sitten 27. päivä alkoi vähän kaikille riittää. Ja sitten avattiin PayPalissa Disputee. Lähetin vielä mailia sitten Sergeille, kun se oli auki, että jos ette huomannut, niin tää on nyt auki ja teillä on 20 päivää aikaa alkaa vähän hoitaa niitä hommia. Puoli tuntia sen jälkeen Sergei vastasi, että hei, we will do it shortly. 20 days will be enough to send it to you guys. Aha, aika jännä. 20 päivää riittää nyt, mutta ei riittänyt tuossa sanotaan maaliskuusta lähtien. No, mitäs sitten? Elokuu. Ajattelin jo, että ei sieltä mitään rahaa tulemaan. Pakettia. Ja olin ihan valmis, että sieltä sitten Sergei vaan toteaa, että kiitti lainasta ja lähettää rahat. Mutta 3. päivä elokuuta tuli mailia, että nyt on paketti lähtenyt ja lähetätkö heti mailia sitten, kun saat sen. No, en ole vielä lähettänyt, mutta varmaan tämän jälkeen. Ja ajattelin, että en tiedä yhtään milloin sitä tulee mitään ja en uskonut ikinä näkeväni sitä. Mutta tosiaan tänään 7. elokuuta 2017 minulla on ensimmäinen osa Fig-kimpasta. Ehkä. Ja aikajana jatkuu nyt tämmöisellä toiveajattelulla, että joulukuussa 24. päivä meillä on myös toinen osa saapunut. Eli tällainen oli Fig ja Knack-kimpan aikajana. Sitten itse sen paketin kimppuun. Eli tämä on tosiaan lähtenyt Ukrainasta näköjään, tai siis kai tämä on tullut Saksan kautta, mutta on todettu, että tässä on jotain näytteitä ja hirveästi ei näköjään arvoa, mutta perille on tullut. Täällä on jotain lisälappuja. Tää on varmaan Saksaa sitten, jos se on sieltä tullut. Joo. No, perillä kuitenkin. Ja sitten oikeastaan päästään nyt vihdoinkin siihen avaamiseen. Eli revitäänpä tästä ensimmäinen kerros pois. No eipä revitäkään. Otetaanpa sakset käyttöön. Ja hankalahan tää on yhdellä kädellä, mutta pakko kai se on samalla kuvata. Tämä on todella laadukas avausvideo. Tähän ehkä olisi voinut ottaa kuvaajan tai jonkun standin, mutta nyt mennään tällä. Varmaan jonkun kamat nyt on ihan naarmuilla, mutta uskon, että Sergei on tämän pakannut oikein hyvin. Joo. Aika paljon jännittää kyllä, mitähän täältä paljastuu. Kaikki on vähän arvutellut, että täällä on kiviä tai mitä lie kilohailia. Itse en oikein enää edes tiedä, mitä toivoisin. Voi olla, että kaikki on pettymys tai sitten positiivinen yllätys, mitä täällä ikinä onkaan.
Jaha, siellä vähän vilahti jo jotain. Okei. Pakattu on. Oikein hyvin. Laatutyötä, Sergei. Vähän huono unboxausvideo, mutta ihan kohta ollaan päästy tänne sisälle. Yes. Siinä sitä nyt on. Näyttäisi olevan napaa, näyttäisi olevan rattaita ja ihan siellä taitaa olla lukkorenkaatkin erikseen. Eikä tässä vielä kaikki, koska tässä ei tosiaan ole vielä kaikki. Mutta vilkaistaan vähän mitä tänne meille nyt on lähetelty. Otetaan vaikka tuosta ensin noin avat käsittelyyn. Otetaanpa niitäkin vähän varovasti saksilla. Eli näistähän oli aika paljon porua, että luultiin, että siellä on maalaukset punaisella. Ja täältä löytyykin punaiset FIG-logot, dekaalit. Katsotaan. Ton näköinen. Joo. Ja ihan tarraahan nämä on näköjään, että en tiedä tosin uskallaako ottaa pois, kun ei ikinä tiedä mitä siellä on alla, mutta tämän näköinen on näköjään tuo etunapa. Okei. Sitten oli paljon puhetta siitä painosta, että aika raskaat tuntuu olevan, mutta voidaan ihan katsoa tässä, että mitähän tämä meidän todella tarkka analyysivaaka nyt sitten toteaa näistä. Voidaan ottaa tästä vertailuun Mäkin matalalaippainen napa. Ja tämä vaaka näyttää nyt 128 grammaa, 7 mitalia. Ja siihen nähden sitten puhkea FIG-napa ei pysy pystyssä, pysyy 151 grammaa. Okei, ei se sitten niin painava tuossa ollutkaan. Okei, eli tuommoinen musta etunapa. Sitten täällä on näköjään kirkas. Tosiaan 3 takanapaa puuttuu tästä tilauksesta edelleen. En mä tiedä, että onko tässä edes yhtään takanapaa sitten, mutta se jää tonne nähtäväksi. Kirkkaassa vähän rujommat nämä tarrat, mutta no, semmoset. Okei, siirrytään vähän eteenpäin. Eli täällä olisi sitten takanapaa. Vilkaistaan vähän niitä. Aika raskas tekoisen oloset. Ja tosiaan tässä fix napa, 1 lukkorengas mukana, eli tommonen GXP avaimella aukeava lukkorengas. Joo, no eipä tässä sen kummempaa. Katsotaan ehkä myöhemmin vaikka purkamista. Ja jos jotakuta kiinnostaa tämän paino, niin tää on 253. Ja jos verrataan sitten tommoseen korkealaippaiseen Mäkin pultti takanapaan, niin tää on vähän kevyempi sitä. No. Eli, tai siis anteeksi, Mäkki oli pikkasen painavampi. Joo, no, eihän siinä. Varmaan matalalaippaisemmalla sitten olisi ollut pikkasen kevyempi. Joo, täällä näitä napoja on. Ja
eipä sen kummempia. Lukkorenkaita tosiaan tilattiin muutama yksittäinen, mutta nehän tossa jo nähtiin. Sitten varmaan oikeastaan kaikkia kiinnostaa eniten ne rattaat, koska niitä oli eniten tilauksessa. Ja ne on varmaan toivottavasti tässä. Yritetään auki. Sieltä tuli jo hienoja kuvia, missä kaikki oli jossain tai kuorissa. Mutta kyllä erityisesti haluan nähdä tämän aivan itse. Ai, nyt revin jonkun kuoren. No niin, sieltä kuplamuovista ja teipistä paljastuu. Ne rattaat. Okei, eli täällä on ainakin yksi kappale mustaksi anodisoituja. Ja siellä tosiaan sitten tuo punainen logo. Ei tällä livenä pahan näköinen, mutta ei tietenkään ihan sellainen niin kuin piti olla. Ja näyttää ihan kivalta. En tietenkään tiedä, onko tää jotain vesiväriä tai jotain aika matta pinta. No sit näkee sen, miten nää kestää, mutta ihan kivan näköinen. Tämmönen oli siis musta. Ja katsotaan, jos jotain kiinnostaa tuo paino. Niin tää todella tarkka vaaka näyttää 96 grammaa. Jeps, eli siellä oli musta. Vilkas taas, olisiko täällä mun tilauksia mukana? Hetkinen, näyttääkö täällä nyt, että täällä ei ole kirkkaita ollenkaan? On, siellä on kirkas. Mutta ei tääkään ole se vissiin se mun tilaama. Yllättävän tumma on tää kirkas. Ja tosi tommonen matta, eli ei ole hirveästi kiilloteltu tätä toisin kuin niitä Tonin raketoja. Mutta no, eiköhän tällä ajele. Vähän hassun näköinen ehkä, mutta eiköhän tämän kanssa nyt sitten joudu elää. Ja rattaat siinä, lukkorenkaat siinä, navat on katsottu, etu- ja takanapoja ja todettu, että tarroja on. Ja mitäs tuolla on? Tuolla on vielä jotain. Tää oli joku erillinen pakkaus. Olisikohan tää sitten... Mä tilasin vähän erikseen Sergeiltä. Mä luulen, että sen takia tää voi olla myöhässä, kun... No kyllähän tykkäsin tästä kuviosta tietenkin. Mutta mä sitten totesin Sergeille, että olisiko mahdollista, kun mä en ole niin noitten kolmioiden fani, että jotain neliöä. Tai vähän, ei ihan neliöä, mutta että semmoisia niinku nelikulmioa, missä olisi pikkasen vähän pyöreitä reunaa. Sergei innostui heti. Se vaan totesi, että okei, että hän tekee ihan customin sulle ja että heidän pajalta kyllä näitä sitten tulee. Ja että muutenkin jos jotain muitakin ideoita tulee, niin heille voi kyllä sitten esittää niitä. Niin mä tosiaan kokeilin, että saisiko ne tehtyä mulle semmoisen vähän jännemmän. Ja minkälaista ne teki? Tästähän tuli siisti. Tää kiiltää enemmän. Ja sitten tässä on vähän tommosia nelikulmion tyylisiä. Hei! Oikein siisti. Kansi muidenkin yrittää tilata tällainen sieltä sitten Fig-kimppa 2. Sitten kun se laitetaan, kannattaa ehkä nyt laittaa jo. Niin on sitten varmaan ehkä ensi kaudelle kamat tällaiset kaikilla. Tai tällaiset. Tai tollasia napoja. Tai tollasia lukkorenkaita. Mutta joo, tässä oli tää Fig-video ja Mac-video, tai vähän Mackiä. Ja katsotaan vielä milloin loput tulee, jos tulee. Ja katsotaan miten nää kestää. Semmosta.